Oikein hyvää illan kähämää jokaiselle sielulle ja solulle. Meillä on ollut aika vilikas päivä ja viikko täällä. Ja oikeastansa, jos te tietäisitte, minkälainen tämä viikko on ollut, kun meitä on uhkailtu ja kiristetty ja masennettu ja alistettu ja painettu ja sanottu, että mä en halua mitenkään sua masentaa, mutta tänne ei tule kukaan. Sanottiin viralliselta taholta ja täällä oli kuulemma semmoinen kansanedustajien innoitustilaisuus, missä oli Suomen semmoisia karismaattisia puhujia ja oli kutsunut paljon Turun nuoria tänne, että nyt Turusta nousee semmoinen uusi sukupolvi sitten ja hän sanoi, että se oli täysi floppi, ei siellä ollut ketään. Siksi on tämmöinen järjestäminen. Hän kysyi ensin, että oletteko te järjestänyt aikaisemmin tämmöistä, että ei koskaan, että me ei tiedetä mitä tapahtuu, mutta me uskotaan, että jotain hyvää tapahtuu tänä iltana. Ja hän sitten sanoi, kun mä kysyin häneltä, että onko sä järjestänyt tämän, hän sanoi tämän, että kyllä hän on järjestänyt täällä. Tämä kaikki lähti liikkeelle vuosi sitten, vähän reilu vuosi sitten siitä, kun me tultiin mun vaimon kanssa tuolla funikulaarilla ylös. Ja tuolla alhaalla siihen samaan hissiin juoksi eräs nainen, tässä on mun vaimoni tuolla oven suussa, Anne. Ja nainen juoksi kauppakassien kanssa siihen ja oli hikinen ja semmoinen nelivitonen nainen ja hän sanoi, että hän on ostanut asunnon täältä ja sanoi sen hinnan ja kaikki semmoista. Mun tuli niin sääli häntä, että ei hyvänen aika, että semmoisessa velkavankeudessa, että ne ei täältä lähde kirkkoon, enkä mä voi tulla tänne kutsumaan, että nyt täytyy kirkoon tehdä jotain ja tulla tänne mäelle. Tulla heidän luokseen ja tuoda evankeliumi tänne. Ja siitä se lähti kaikki. Ja sitten mulle tuli ajatus Kakolan luokkakokous. Kun me kutsuttiin tänne ihmisiä tuosta kylältä, niin meillä oli todella hyviä keskusteluja näissä, jotka asui tässä. He käsitti toisinpäin sen luokkakokousajatukset. Aika hienoa, että kun eihän me tunnetakaan toisiamme, että me ollaan aika outoja itse asiassa toisillemme, niin voitaisiin tulla niin kuin sinne kaikki. Mä sanoin, kyllä, ja hyvät lohikeitot on kaikille, että tervetuloa. Ja meillä tuli hyviä keskusteluja jo sinänsä, ja se lähti niin kuin avaamaan siinä. Ja tuo tori, mikä oli, mä sain sydämelle sitten, että mä soitan Niemelä Alille ja kysyn, että onnistuuko tämmöinen yhteistyö. Että me tehtäisiin sitten torikampanja samalla ja tämä juttu sitten samalla ja meillä lähti synkkaamaan ja nyt te näitte päivällä mitä se oli tuolla ja kuinka paljon se tavoitettiin ihmisiä, kuinka hyvät keskustelut meillä oli ja me puhuttiin siinä semmoistakin, että se ei ole se mitä me siinä tavoitetaan, vaan se on se, että me ollaan tehty ihmisille tiettäväksi, että on seurakunta, joka on valmis tulemaan ihmisten tasolle ja ihmisten keskelle. Ja on evankeliumi, joka on valmis tulemaan kadulle ja kohtaamaan ihmisiä. Ja nyt heillä on se tietoisuus sisällänsä, että kun he sitten kokevat kutsua, Jumalan kutsua, niin sitten he tietävät, mitä tahoa he lähestyvät. Että seurakunta on se, mihinkä me voidaan mennä, koska sieltä tultiin meidän tykö, niin me voimme mennä heidän tykö. Tämä on se meidän iso pitkäaikainen, ja mä uskon, että näin se pelaa. Me puhuttiin siinä veljen kanssa, Jani ja Ternon kanssa siinä kadulla jo, että ei tämä voi jäädä tähän, että nyt Jumala on avannut meille jotain, että meidän on pakko ymmärtää Jumalan puhe, että meidän täytyy tulla ihmisten keskelle. Ja suunniteltiin jo uutta kampanjaa sitten. Mutta tänä iltana me ollaan tässä. Yksi syy vielä, mikä tähän on semmoinen, mulla semmoinen, jos motivaatiosta voi puhua, tai semmoinen vaikutin kuitenkin, tai semmoinen sisällä, tai semmoinen salattu kaipaus kuitenkin. Mun isä oli nimittäin pienestä Kälviän kunnan, joka on Kokkolan vieressä, Kälviän kunnan Ruotsalon kylästä, pikkunen kylä. Heitä oli 3 sisarusta. Heidän isänsä sodassa sai pahan vamman ja keuhkotautiin, pian kuoli sen sodan jälkeen. Ja isä oli 13 siinä, kun se hänen isänsä kuoli, hän joutui ottaa tilasta vastuun. Ja hän ajatteli, että hän ei ikinä pääse näkemään maailmaa. Ja sitten tuli armeijan aika, niin hän meni kutsuntoihin ja hän sanoi, että hän haluaa niin kauaksi kuin Suomessa pääsee. Jos hän pääsisi valtion piikkiin matkustamaan, hän ei käynyt kertaakaan lomilla. Hänet määrättiin Uuttööhön, joka on saari tuolla rannikkotykistöön. No sitten tuli siellä vapaaehtoisia, että mihinkä lähdetään sitten jatkokouluttautumaan, niin hän tuli tänne maihin ja tuli suuntaajaksi tykille, rannikkotykille. Ja sitten kysyttiin sieltä taas vapaaehtoisen, että hänpä menee, että näkee vähän muutakin. Hänet määrättiin tänne Kakolaan. Kovat piipussa vartioimaan silloin sellaista rikollista, joka oli vaarallinen mies. Ja isä kertoi, hän ei paljon siitä puhunut, mutta hän kertoi sen, hänen muuten paras armeijakaverinsa, jonka kanssa hän sitten vartioi, oli muuan Kyllikki Saaren veli.
Ja silloin tapahtui samana vuonna 1953 tämä Kyllikin katoaminen sinun keväällä toukokuussa ja vasta syyskuussa löysi. Ja isä oli lähettämässä Kyllikin veljeä sitten sinne hautajaisiin ja katkeraa nuorta miestä ja oli hänen kanssaan kesän siinä. Mutta silloin tapahtui sellainen, isä sanoi, että oli tämä vaarallinen vanki, jota he kovat piipussa vartioi tuossa. Hän hakkasi jotain kalliota ja teki jotain uutta pohjaa siihen ja heidän piti se päivä olla sen kanssa siellä. Ja hän pani sitten tupakiksi siinä ja sytytti saimaan ja rupesi. Ja tämä mies anovasti sieltä montun pohjalta katsoi, että saisikohan yhdet henkoset vetää. Isä sanoi, että mulla ei ole lupa antaa vetää henkosia. Otti toisen saimaan ja sytytti sen siitä ja sanoi, mutta ei mua kyllä kielletty heittimästä näitä mihinkään. Heitti sille saimaan ja sanoi, että tällä miehellä tuli kyynel silmään, kun hän kiitti. Ja isä ajatteli, että jokaisella ihmisellä on inhimillisyys sisällä, joka kaipaa sellaista, että saa ottaa vastaan jotain sellaista, mikä on Jumalalta lähtöisin. Sen isä koki armeijan aikana ja jätti meille perinnöksi. Isä on kuollut jo 15 vuotta sitten. Mutta nyt siitä käytännöstä. Onkohan sinne meidän soppatykkimies tullut tuonne perälle ollenkaan? On, siellä iloisesti hymyilee paikalla. Siellä on leipää ja kertakäyttöastioihin saamme sitten kalakeittoa. Ja Hanna on siellä perällä sitten, joka ottaa maksun. Kortilla voi nyt maksaa ja rahalla 15 euroa on se sopahinta. Ja sitten ne erikoisjärjestelyt siinä, jotka on vastuussa täällä, niin ei tuplahinta. Mutta nauttikaa, saatte santsata. Mutta tehdään niin, että jotka pöydissä on, niin te otatte sitten ensin siellä ja vaihdetaan sitten sillä tavalla, että saadaan sellainen juoheva ilta. Me tehdään koko ilta semmoinen, että pientä pölinää saa olla ja pöhinää ja saamme keskustella täällä, koska me näille kakolalaisille, kun me kutsuimme, niin me kutsuimme heidät tervetuloa tutustumaan asuntonne entisiin asukkaisiin. Niin ne voi tulla ottaa teitä hiasta kiinni ja jutella ja kysyä vähän semmoisia. Niin tehdään semmoisena vapaamuotoisena se sitten, mutta kuitenkin täällä koko ajan tapahtuu täällä lavalla. Kammosen Petri ja Rajaniemen Karita on tullut tuolta Kokkolasta ja he on aamulla, onko se 5 aikaan, kun te olette lähtenyt sieltä suunnilleen ajamaan. Ja meinaa illalla ajaa takaisin Kokkolaan 5 tuntia. Niin heitä mä pyysin ihan tänne sitten aloittamaan ja saavat sitten mennä syömään tuossa ensimmäisten joukossa. Mutta tehdään niin, että siunataan tuo ruoka ja tämä ilta. Taivaan pyhä Isä, kiitos yhteydestä. Ensinnäkin siitä, että sinä olet ottanut meihin Jeesuksessa yhteyttä. Ja me tiedämme, minkälainen tuo yhteydenotto oli meidän ihmisten puolelta aika karu ja karkea. Mutta sinun puolelta se oli loppuun asti rakastava. Ja sä sanoit, että sä annat tahattomatkin synnit anteeksi sanomalla, se on täytetty. Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Kiitos, Jeesus, että me saamme tästä lähteä liikkeelle, tutustua toinen toisiimme. Herra, tutustua myöskin itseemme, tutustua evankeliumiin, tutustua muusikoihin, tutustua musiikkiin, tutustua puheisiin, tutustua selviytymistarinoihin ja tutustua toinen toisiimme sitten tämän illan aikana. Kiitos, Jeesus, että siunaat ruuan ja siunaat meidät. Ja olet meidän kanssamme tänä iltana pyhän henkesi kautta. Aamen. Aamen. Olihan se nyt selvä, että sitten pöydistä saa lähteä siellä ja Hanna on tuolla jo vasemmassa reunassa sitten kasöörinä paikalla, niin olette hyvä. Ja Petri ja olkaa hyvä Karita, tulkaa tänne pari laulua, 3 laulua, todistus, 4 laulua, miten koette ja sitten me jatkamme. Niin, terve vaan kaikille munkin puolesta ja meidän puolesta. Niin me lauletaan tähän ensimmäiseksi tämmöinen laulu kuin Tehty, mikä tehty. Ja tuossa on nyt varmaan, jotka olette tuolla kadulla ollut tänään, jos olette kuunnellut, niin tulee vähän samoja lauluja, mutta älkää siitä välittäkö. Tämä laulu on oikeastaan omasta elämästä sillä lailla, kun itsekin eli tuolla päihdemaailmassa ja semmoisessa elämässä, ettei paljon enää suuntaa näkynyt ylöspäin, niin mä muistan vaan tämmöisiä sanoja, kun joskus sitä jossain murehti jossain ukkoporukalla ja niin kuin jotain, mitä oli tapahtunut. Niin sit saattoi kuulla tämmöistäkin, että no, että sitä saa mitä tilaa. Ja
Et se on, ja niinhän se on. Et niin makaa kuin petaa. Ja se on ihan totta. Et siis tässä elämässä vallitsee semmoinen laki, syy- ja seurauksen laki, mikä on olemassa ja näin se on. Mutta se syy- ja seurauksen laki, niin se ei ainakaan mun elämää paljon sinishetkissä lohduttanut, eikä tuonut kyllä mitään uutta suuntaa eikä uutta näkymää, vaan päinvastoin. Että pää painuu enemmän alas. Mutta onneksi on olemassa jotain muuta. Jotain muuta kuitenkin kuin pelkästään tämä laki. Että on olemassa myös armoja. Siitä tämä laulu kertoo. Kipun miestä lyö, rinnan alla yö, kirkas päivä kurjaa, elävältä syö. Alla auringon pahdetta on, pallon jalassa, jano loputon. Saa pois, päästä karkaamaan. Kuinka kukaan menneisyyttähän vois käydä korjaamaan. Tehty mikä tehty, siinä kaikki on. Niin makaa kuin petaa pohjalla allikon. Perintönä on luontoturmion työnantajana. Armoton, ei lohtua tilinauhassa, synnin orja helvetissä kuittaa palkkansa. Ja kuinka puun ja kuoren välistä voisi päästä karkaamaan. Kuinka paikka päättäis päivänsä, jos joutuis paikkaan pahempaan. Tehty mikä tehty, siinä kaikki on. Niin makaa kuin petaa pohjalla allikon. Tän laulaen muistan eilisen, kuin pahan unen, johon palaen valheen vallassa. Pelon kahleissa, vailla toivoa paremmasta. Syy ja seurauksen laki saartoi mut. Tiesin kaikki mennyt on. Kunnes näin lain antajalla ja kädet naulitut. Tiesin kaiken saanut on. Tehty mikä tehty, hei! Siinä kaikki on. Jeesus petas ristin meille peliks päin.
päälle kallion. Tehty mikä tehty, siinä kaikki on. Jeesus petas ristin, meille periks päälle kallion. Kiitos. Muistan, kun sain uskoon tulla ja sitten kun sain vapautua siitä synnistä ja synnin tunnosta ja sai kokea sen semmoisessa yhdessä rukoushetkessä, kun oli vetänyt kuin semmoista niin kuin kuvannollisesti sitä kivirekeä perässä ja sitä omaa elettyä elämäänsä. Ja se, että kun se eletty elämä, mitä se oli ollut, niin se ei niin kuin jättänyt rauhaa ja se tuntuu, että silloin ei ole tulevaisuuttakaan. Mutta kun yhdessä rukoushetkessä, kun Jumala oli mulle puhunut, että mun synnit on anteeksi annettu, ja mä muistan, kun mun puolesta rukoiltiin, ja niin mä sain ihmeellisesti Jumala vaan ilmoitti itsensä mulle niin, että mä ymmärrän, että mulla on isä taivaassa. Ja hän ilmoitti mulle, että mä oon matkalla taivaan kotiin. Ja semmoinen paikka, mistä oli monesti, niin kuin mäkin olin lapsena kuullut puhuttavan taivaasta, ja varmaan mä kaikki, että joku sanoo, kun jonkun mummo kuolee, että se meni taivaaseen, ja silloin, kun ei haluta lapsille sanoa tai ei tiedetä, tai vaikka ei ole uskossakaan, ihmiset puhuu taivaasta, koska halutaan, tämä sisimmässä on sellainen kaipu, että halutaan uskoa johonkin hyvään, ja mä uskon, että se on Jumalan jokaisen meihin asettama. Mutta tämä taivaan koti on ihan todellinen paikka, ja siinä hetkessä se tuli mulle todelliseksi, ja mä ymmärsin, että mä oon matkalla sinne. Ja silloin se mun menneisyys, mitä mä olin elänyt, niin se vaan supistui sillä lailla, että sillä ei enää ollut mitään valtaa muhun. Ja mä ymmärsin, että Jumala vastaa siitä, mitä mun elämässä tulee tapahtua tai mitä ei tule. Ja kyllä siinä kiitos tuli. Kiitos tuli sydämelle. Ei ollut, muuten ei hirveästi tuntunut siinä ennen elämässä, että olisi hirveästi mitään kiitettävää, mutta kyllä vaan sen jälkeen on ollut. Ja vaikka ei sitä aina joka aamu osannutkaan aina kiittää ja elämässä tapahtuu kaiken näköistä, mutta kyllä se semmoinen Jumalan armosta semmoinen perusvire on. Ja kiitos siitä Jeesukselle. Ja tämä on kiitoslaulu. Kiitos Jeesus rauhasta, kiitos tästä laulusta,
kaikesta kiittää sua nyt saan. Sain jättää vanhan elämän, kurjan, synkän ja pimeän. Nyt valossa kuljen vaan. Kiitos Herrani, rakkain kallein arteni. Kiitos kuningas, maan ja taivaan patias. Hei! Kanssasi kulkea saan, olla luonasi iän kaikkiaan. Kiitos pelastuksesta. Kiitos rakkaudestasi. Kiitos kun kuolet mun vuokseeni. Nyt saan tulla luokseesi. Päätetään tämä meidän osuus seuraavaa laulua, ja tämä on semmoinen laulu kuin Tule suorinta tietä kotiin. Ja mä en tiedä, onko teille koskaan kaikille sanottu, niin mulle, muistan aina joskus äiti sanoi, että tuut sitten suorinta tietä kotiin sieltä, jos oli jossain ja oli jotain ruokaa laitettu kotona. Ja se on niin kuin, sillä lailla muistan sen, ja tämä laulu ei varsinaisesti kerro minusta, vaan tämä on tarina jostain toisesta, mutta jos teille ei ole koskaan sanottu niin, jos teille ei ollut semmoista isää tai äitiä, joka olisi ollut kiinnostunut ja sanonut mitään tällaista teille, niin on kuule yksi, joka on kiinnostunut, ja on yksi, joka tahtoo sanoa meille jokaiselle tänään, että tule suorinta tietä kotiin. Ja näin tämä menee. Miehiksi paittui.
kesti nuoruus hurja niin. Ja äiti taivaan kotiin, kodin lämpö muisto vain, tyhjältä tuntuu aina. Mutkille käynyt on tie, niin sydän kaipaa, et joku sanois vielä. Polulta poiketa saa, tule suorinta tietä kotiin, sua täällä odotetaan. Ehto puolella varmaan, mies miettii ja näkee tukan harmaan. Järven pinnasta se heijastuu, neuvot äidin mieleen muistuu. On taivaaseen vain yksi tie, se ristin kautta vie. Pää painuu, mies polvistuu, ja tutut sanat sydämeen laskeutuu. Suorinta tietä kotiin, ei polulta poiketa saa. Tule suorinta tietä kotiin, sua täällä odotetaan. Hei! Lai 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 lai. Kiitos meidän puolesta ja ollut tosi mukava päivä täällä tänään, vaikka ei kiitos, vähän pelottelin, että on ollut raskasta, mutta tosi hyvä päivä ollut ja oikein hyvää ja siunattua iltaa teille kaikille täällä tänään. Kiitos. Tämä Karita on semmoinen musiikin opettaja tuolla konservatorilla Kokkolassa ja Petri on tuli opiskelemaan musiikkia Kokkolaan tuolta Helsingistä. Hän oli Vanveilla Helsingissä siinä musiikkivastaavana ja hoiti niitä perjantai-iltoja. Ja ruokajaossa, Kokkolassa on semmoinen ruokajako myöskin, missä täälläkin oli jossain päin ruokajakoa, niin on semmoinen. Ja siitä ruokajaosta Kokkolassa vastaa semmoinen mies kuin Eskolan Olavi. Ja Olavi on huomenna puhumassa siinä Jumalan palveluksessa tuossa Lääninkirkossa sitten, niin tuko Olavi esittelemään ja oikeastaan voitaisiin tehdä niin, että jos sä esitteletkin sitten seuraavan vieraan, eli Hekan tänne sitten sisälle kutsut, niin voit kertoa Hekan rehellisen tarinan. Mutta onko hyvä? Olavi Eskola, syntynyt 29.7.1947. Joskus 45 vuotta sitten on viimeksi pitänyt kokousta tässä salissa. Muistan, tuolla perällä oli vanhoja Kokkakolan Jermuja. Kun päätin kokousta, hän nousi ylös ja pyysi esirukousta. Mutta ei itsensä, vaan vankilan johtajan puolesta, että hän kohtelisi meitä vähän inhimillisemmin. Mutta terveisiä Kokkolasta. Kokkola on aika hyvin edustettuna ja ilmeisesti se johtuu siitä, että se on niin lähellä Kokkola ja Kakola. esitellään nyt Heka tuossa nyt tänne. Se on parempi, kun sä itse esittelet itsesi. Kiva olla täällä teidän kanssanne Kakolassa. Nyt pääsee pois silloin, kun itse haluaa.
No niin, oikein hyvää iltaa tänne Kakola-saliin. Toiset on tyytyväisen näköisiä, ne on saanut kalasoppaa. Ja se on täydellistä, ainut mikä puuttuu tässä peltikupissa, niin se tois vanha muistot elävästi miehen. Tämä laulu, jonka tähän laulan liittyy kyllä vankilaelämään saumattomasti. Tämä laulu syntyi vuonna 1992 sellaisessa arkisessa hetkessä, kun olin omia lapsia nukuttamassa. Kuinka moni täällä on sellainen, jolla on omia lapsia ja varsinkin pieniä lapsia? Käsiä nousee reippaasti. Tuona iltana vuoro oli langennut minulle. Ja meillä oli silloin pienet lapset. Poika oli 2 vuoden paikkeilla ja tyttö siinä 4 paikkeilla. Ja niin me oli luettu Bartimeus-tarinaa Raamatusta ja sitten lapset nukkuivat jo siinä. Niin mieleni liikkui niihin vuosiin, joita istuin elämässäni vankilassa. Niihin muistoihin ja tavoitin niitä ajatuksia, jotka silloin elämässäni oli. Kyllähän minä kaikesta roolivedosta huolimatta vankilassa kuitenkin kaipasin monta kertaa sellaisen normaalin ihmisen elämää. Vaikka en koskaan oikein mikään työhullu ole ollut, mutta jopa joskus ajattelin, että miltähän se tuntuisi, kun olisi töissä ja ennen kaikkea olisi perhe ja olisi sellainen normi ihminen. Ja kuitenkin sitten niitä ajatellessa ja miettiessä monesti tulin aina siihen johtopäätökseen, että ei se enää ole mahdollista. Koko sosiaalinen elämä, kaikki kaveripiirit, miehet ja naiset, kaikki olivat siitä samasta veneestä, jos niin sanoo. Ihmisiä, jotka eivät ajatelleet suinkaan mitään yhteistä tulevaisuutta, eikä mitään sellaista, vaan kaikki meni niiden päihteiden kanssa. Niin kuin meni. Siinä kun ajattelin näitä ja kuinka kaukaisena haaveena tällaisen normielämän silloin pidinkään, yhtäkkiä laskeuduin niistä ajatuksistani jälleen siihen lastenkamarin ilmapiiriin ja katselin, kun lapset nukkua tuhisi. Silloin aloin itkemään ja kiittämään hiljaa Jumalaa, että nyt on todellisuutta se, mikä joskus oli kaukainen haave. Se on tässä käsin kosketeltava todellisuus. Mutta tämä rakennelma ei vain alkanut minun ulkopuolelta. Niin kuin me joskus vankilassa ajateltiin, että kyllähän uskovainen akka olisi hyvä olemassa isosta talosta vielä. Mutta Jumala aloittaa työnsä eri tavalla. Jumala aloittaa työnsä meidän syvältä sisimmästä. Siellä, kun pääsee tapahtumaan vallankumous. Sen voimasta elämä alkaa muuttua. Minä tuossa sanoin viime tiistaina tuolla seurakunnassa, kun olin,
että minä olen tapakristi. Että on nimittäin tapakristillisyyttä on hyvää ja huono. Hyvä tapakristitty on sellainen, jonka elämän tapaa kristillisyys on saanut muovata. Ja se huonompi on taas sellaista kristillisyyttä, jonka vain elämän tavat ovat muovanneet. Mutta uusi luomus on eri asia. Uusi luomus on jotain, jota minä olen monena päivänä tässä miettinyt. Heikki pyysi sitä laulamaan, mutta mä laulan sen huomenna vasta. Me jokaan kanssa harjoitellaan se ensin. Uusi luomus elää joka hetki nyt hetkeen. Uskon elämäänkin tottuu. Kun on pian 40 vuotta ollut, niin kyllä näihin asioihin tottuu näin inhimillisesti. Mutta uusi luomus on jotakin merkillistä. Se elää uudelleen ja uudelleen. Tuolla Jukalle kerroin, kun menin kerran tuon hiljaa edesmenneen Hilja Aaltosen kotiin ja vierailulle, niin hän laittoi siinä kahvia ja siinä rupateltiin, niin hän oli kuka tahansa herttainen mummi. Mutta sitten menimme siihen toiseen huoneeseen polvilleen rukoilemaan. Yhtäkkiä hän ei ollutkaan enää herttainen mummeli, vaan hän oli kuin Juudan jalopeura. Niin että ihokarvat nousi ylös, kun hän rukoili ja julisti Jumalan sanomaa pyhässä hengessä. Se on jotakin sellaista, mitä me ihmiset emme saa aikaa, jonka pyhä henki tekee eläväksi ja pyhä henki myös tekee uuden luomuksen uudelleen ja uudelleen eläväksi. Mutta nyt, ennen kuin muisti menee, niin muistan laulaa sen laulun. Kerran minä olin tuolla kokousmatkalla ja esitin, että minä laulan tämän uusi luomus laulun ja kerroin sen syntyvaiheesta, toivottavasti huomenna ei käy näin. Kerroin sen syntyvaiheesta ja sitten mä muistanut laulaa. Ja sitten sanoi, että no toisena lauluna minä laulan tässä, niin saarnaaja huusi etupenkistä, että hän on vielä sitä ensimmäistäkään laulaa. Mutta tämä laulu syntyi siinä lasten huoneessa. Mä istun lasten huoneen hämärässä vaieten ja lapsiani katson siinä hiljaa rukoilleen. Poika nukkuu tuhisten, on auto kädessään, ja tyttö pitää nallen sylissään. Mä pyydän, o Jeesus, sua heitä siunaamaan, ja kielläsi aina heitä johtamaan. Oi Herra, sä siunaa myös perhekuntamme, ja johda aina tiellä taivaaseen. On huominen meille aina tuntematon tie, ja mutkikas on usein tämä ihmiselon tie. Mä sen tähden pyydän, ota heidät lähelles, ne lapset vilkkaat sinun kädelles. Mä pyydän, noi Jeesus, tule heitä siunaamaan, ja yhdessä sinun kanssasi aina heitä kasvamaan.
rakkaudessa kasvaisin sinun askelis. Ja kerran kautta voimasi me lapsine meni. Saavuttaisin taivaan kaupunkiin. Mä pyydän, noi Jeesus, sua meitä siunaamaan. Ja yhdessä sinun kanssasi ain meitä kasvamaan. Suo ihmeinen armosi perheitä suojaamaan. Ja tiellä taivaan kotiin johtamaan. Kiitoksia, kiitoksia. Ennen kuin laulamme yhdessä pari reipasta kertoa, Jukka lupasi tulla mukaan soittamaan, niin kerron teille ihan lyhyesti yhden vitsin. Valitan, että se on vanha vitsi. Mutta siinä on kuitenkin, arvelisin näin, jotain sellaista, joka voi meitä jossakin määrin opastaa ja opettaa. Se kertoo ihan lentomatkasta, johon lähti 4 ihmistä liikkeelle aikanaan sellaisella pienimuotoisella koneella. Ja matka lähtee mukavasti käyntiin, sinivalkoisin siivin noustaan ja maisemat ovat kauniit. Ilmapiiri rento ja mukava koneessa. Ja no 4 ihmistä olivat ensinnäkin sen lentokoneen ohjaaja, pilotti. Sitten toiseksi oli sellainen poliittinen suurhenkilö, joka käytti ja oikeastaan vähän nauttikin itsestään sellaista nimitystä maailman viisain mies. Kolmantena oli jo eläkkeelle jäänyt vanha pappi. Ja 4. sitten äiti ja isä oli laittanut matkaan semmoisen 10-vuotiaan pojan. Ja näin matkaa tehtiin hyvissä olosuhteissa, kunnes myöhemmin käy niin, että koneen moottori alkaa reistailemaan. Mustaa savua alkaa pukata sieltä koneesta ja se jo sammuukin välillä, mutta lentäjä onnistuu sen käynnistämään uudelleen. Ja kohta se sammuu ja taas jonkun verran tullaan alaspäin, mutta vielä kerran lentäjä jollakin ihmeen konstilla saa sen käynnistää. Mutta hetken päästä kone sammuu kokonansa ja eikä enää käynnisty. Nyt koneessa syntyy ymmärrettävästi kova hässäkkä ja hätätila. Tässä vaiheessa ruvetaan katsomaan, että mistä me löydämme laskuvarjoja ja pelastustarvikkeita. Ja kun he niitä rupeavat sieltä etsimään, niin kauhukseen he huomaavat, että laskuvarjoja onkin vain 3 kappaletta. Ja ihmisiä on 4. Syntyy kysymys, kuka uhrautuu? Kuka on valmis menemään sen putoavan koneen mukana varmaan tuhoon? Silloin se ohjaaja ja pilotti nousee siitä jakkaraltaan ja ottaa laskuvarjon siitä ja panee sitä selkäänsä ja sanoo, että hänellä on kuulkaa akka ja lapset elätettävä, että hän ei kyllä rupea uhrautumaan täällä, että koittakaa jotenkin pärjätä ja avaa oven ja hyppää menolle. Seuraavaksi tämä maailman viisain mies saa koottua itsensä.
Ja nyt oikein nousee vähän ylöskin siitä tuolilta ja oikoo kravattia ja alkaa pitämään puhetta sille ojalle. Ja sanoo, että minulla on niin tärkeitä asioita kalenterissa. Asioita, jotka vain minä pystyn ajamaan ja hoitamaan. Ymmärräthän, että minun on saatava pelastua. Ja niin hän ottaa sieltä myöskin repun ja hyppää. Sitten tämä vanha pastori sanoo tälle pojalle, että kuule, minä olen jo vanha mies ja minä olen elämäni elänyt. Minulla on tilivälit taivaan isän kanssa kunnossa. Minä olen valmis menemään tämän koneen mukana. Että ota sinä poika tuo viimeinen reppu. Mutta kyllähän me tiedetään tuommoiset 10-vuotiaat pojannassikat. Nehän on 7 paikassa yhtä aikaa. Tietää kaiken. Niiden taskut on arvaamme. Tuo poika tulee siihen ja sanoo, että ei hätää sitä. Täällä on kyllä meille molemmille vielä laskuvarjot, että se maailman viisain mies hyppäs mun vanhalla eväsrepun. Siellä taisi vaan hernekeittopurki kolista, kun sitä koitti nykkiä auki. Tämä pitää sisällään 2 tärkeää asiaa. Nyt kun me ollaan tänä iltana täällä salissa, meidän ei tarvitse, Jumalan kiitos, ruveta riitelemään täällä, kuka uhrautuu. Sillä yksi on mennyt ristille meidän edestä. Yksi sälytti kaikki meidän syntimme päällensä ja rukoili, anna heille anteeksi. Sanoi, se on täytetty. Hän kantoi meidän kuorma. Toinen asia. Jeesus sanoi, että Jumalan valtakunta on lasten kaltainen. Maailman viisain mies kuvitteli tietävänsä. Hänen kalenterinsa kertoi paljon hyvää ja hänen elämän tarinansa oli varmaan. Siellä oli paljon positiivista. Siellä oli sitä kiitettävää toisin kuin Juka ja minun koulutodistuksessa. Siellä oli paljon. Mutta nyt kun oli kysymys hänen itsensä ja oman elämänsä tärkeimmästä asiasta, hän ajatteli, että ihminen tulee kukin uskollaan autoksi, sama minkälainen reppu sen selässä. Mutta tämä poika, se tunnusteli ja otti vastaan sen laskuvarjon, joka kantaa. Ja Jumala on antanut, kuulkaa, pelastussuunnitelman jokaiselle meille, sillä hän tietää, että jokaisella meillä tämä lentomatka yhtenä päivänä katkeaa. Ja sitä ennen täytyy vastaanottaa kestävä ja kantava varjo siihen luvattuun maahan, Jumalan maailmaan. Ja Kristus on tämä, muita ei ole. Hän on se ja tämän minäkin olen saanut kokea samoin kuin Jukka. Nyt noustaan ylös ja lauletaan Hengen voimaa ja sitten tilaisuus taas jatkuu eteenpäin. D-mollista. Hengen voimaa, sitä tarvitaan. Hengen voimaa, yhä uudellaan. Jumalan kansaan, että nyt voi. Oh,
kuitenkaan, ja Tukkomanna sullekin jo tämän tähän, niin olette kämppäkavereita, niin te kuitenkin kateudesta tappeli sitten siellä tuolla majan paikassa tuosta, niin sen takia molemmille, vaikka olette vielä mukana huomassa. Varmaan pöllinyt. Niin. Joo, joo. Mä ajattelin turvallisuussyistä näin. Ei samalla tuossa semmonen, niin tuolla on nyt keitto lämmintä tuolla perällä, niin vaihdetaan vähän semmoset, jotka olette pöyvissä ja olette syönyt jo, niin tulkaa tänne istumaan penkkeihin, niin pääsee tuosta, no nyt se pölli joku sieltä, niin pääsee muutkin syömään tuossa, niin vaihdetaan välillä sillä tavalla. Ja onko yläkerta syönyt siellä kokonaan vai oletteko te saanut vielä ollenkaan? Saa myöskin tulla sieltä sitten tänne alas. Mutta Jukka jatkaa tästä ja vähän kertoo. Hei muuten, yksi kielitieteilijä vasta jututin tuossa, niin hän sanoi, että suomen kieli on suomalais-ukrilaisista kielistä kaikkein saastunein kieli. Käytti semmoista nimeä ja se saastunein kieli tarkoittaa sitä, että siihen on tullut paljon vierasperäisiä vaikutteita siihen suomen kieleen. Ja täältä vankilamaailmastakin on hyvin tuttuja. Semmoinen kuin Lucia-sana oli yhteen aikaan slangisanana tunnettu. Ja se tulee tuolta venäjän kielestä, slushit, mikä tarkoittaa palvella armeijassa. Putka on budka, joka oli koju, semmoinen pieni ahdas paikka, vajaa, se oli budka, niin siitä on otettu putka suomen kieleen ja on monia muita, luska, joka on hevonen, on myöskin tullut sieltä venäjän kielestä. Mutta Jukka, ole hyvä, sä voit tästä jatkaa eteenpäin. Joo, kiitos paljon, Heikki. No mä ainakin sen verran voin sanoa, että tämmöinen vankilaympäristö on mulle ainakin niin hyvä ympäristö, koska mä sain vankilassa antaa elämäni Jeesukselle, niin se on tavallaan siunattu ympäristö. Ja olen muuten huomannut, että aika moni muukin on tullut vankilassa uskoon. Että ehkä se on semmoinen paikka, missä voi tulla helposti semmoinen terve synnintunto päälle. Tosin mä oon ollut kaksi kertaa vankilassa ja ekalla kerralla ei ollut minkäännäköistä synnintuntoa, kun mä olin vielä niin paatunut ja vielä kamoissa varmaan puolet siitä ajasta, mutta onneksi tokalla kerralla niin olin kunnolla synnintunnossa ja katumuksessa ja taivaan isän puhuttelussa. Tiukassa puhuttelussa, joka on samalla rakastavaa puhuttelua. Mutta mä nyt en ole mikään supliikkimies. Mulla on onneksi sain palvelutehtävän Sionin pianistina, että mä oon siellä niin kuin pianistina ja oon saanut sillä tavalla palvella Herraa tässä kymmenisen vuotta. Mä en ole myöskään mikään laulaja, mutta mä haluan kuitenkin todistaa mun uskostani Jeesukseen. Jeesus on fantastinen ja tämmöinen veisaaminen, tätä mun laulua ei voi oikein sanoa laulamiseksi, mutta ehkä veisaamiseksi, koska jokainen ihminen osaa jollain tavalla veisata. Niin tämä on semmoinen tapa, millä mä tuolla
alinkin porukoissa on kadulla niin veisannut näitä Jeesuksesta kertovia lauluja, niin haluan sillä tavalla kertoa, että mä uskon, että Jeesus on oikeasti Jumalan poika. Ja uskon, että Jeesus on todella fantastinen tyyppi. Hän halusi täyttää isän tahdon ja kärsiä ja uhrata henkensä meidän puolesta. Ja isä herätti hänet henkiin kolmantena päivänä. Hän nousi kuolleista ja hallitsee ja taivassa ja maan päällä. Mä otan nyt pari eri biisiä, kun tuolla kadulla, niin katsotaan, miten nämä menee. Mutta tämä on kuitenkin Tuija Perälä ja Vesa Hirvosen tämmöinen Veri Jeesuksen vuodatettiin.
Kiitos. Joskus se aikanaan teipattiin vauvaa pedaaliin kiinni, mutta herra otti multa kitaransoiton pois, koska hän tiesi, että mä pystyn palvelemaan paremmin häntä tällä tavalla. Jos mulla olisi ollut näpit edelleen kondiksessa, niin mä olisin vain omaa kunniaa taas ruvennut niin rakentamaan. Herra tietää, mikä on meille parhaaksi. Se ylpeys tulee niin helposti. Ja ylpeys käy lankeemuksen edellä, minä sen tiedän. Varmaan tietää moni muukin kyllä. Tämä on tämmöinen kuin Kuule Israel, Bob Fitts. Thank you.
Kiitosta Herra Jumalasi koko sydämestäsi ja sielustasi voimastasi. Kiitä Herrasi. Ei pelasta saat kaiken kiitoksemme, nyt julistamme yhteen ääneen. Ei pelasta ja toista, ei lunasta ja muuta. Saat kaiken kiitoksemme. Taas, niin onko kaikki saanut ruokaa? Tuolla on keittoa vielä, niin semmoiset saa nyt mennä tuonne syömään, jotka ei vielä ole saanut. Niin, yksi semmoinen Järvänsalon Mattia pyysin kanssa tänne vähän kertomaan. Sitten ei nyt vielä tarvitse tulla, mutta jossain vaiheessa tänne. Mutta oletteko te huomannut semmoisen tuolla tiedemaailmassa, oli semmoinen, kun on tutkittu kieltä, kun mä tuossa jo sanoin, Matti onkin siinä, niin kielitutkimuksessa, että on 65 semmoista perussanaa, jotka suomen kielessä kuvaa niin kuin hyvin asioita. Mä oon ollut tuolla Venäjällä pitämässä lastenleirejä 11 vuotta, ja mä joskus kerroin siellä vitsin, ja mä ihmettelin, kun oli, että milloin se vitsi tulee, kun ei ne ymmärrä suomen kielestä, kun se käännetään, niin se katoaa siitä se koko ajatus. Mutta on 65 semmoista perussanaa, mitkä joka paikassa pätee niin, että ihminen voi päästä niistä käsitykseen, niin yksi sana niistä on anteeksi. Anna anteeksi. Niin se selitetään sillä tavalla, että älä näe, mitä olen tehnyt. Näe se, mitä olen. Älä näe, mitä olen tehnyt. Näe se, mitä olen. Se on aika hieno ajatus anteeksi, kun toiselta pyytää anteeksi, niin sillä tunnustaa sen, että mä ihmisenä teen tosi typeriä juttuja, joita kukaan ei ymmärrä. Mutta oo niin ystävällinen, että katot minua vain nyt semmosena kuin minä olen. Perus ihmisenä. Mutta Seppo, sulla on ajatus myöskin ja pari laulua, mutta yksi laulu pitää olla se, mikä liittyy sitten tähän. Me käytiin tuolla Aurassa ihan paikan päällä kuuntelemassa eräs laulu, ja hän lauloi sen meille siellä, ja mä sanoin, että tämä on juuri se, minkä mä haluan tänne. Tämä laulu tähän iltaan, ja nyt me sen saamme. No niin, hyvää iltaa kaikille, ja jos joku miettii, että mitä se kaveri ontuu, niin sanoit, onko mä ontuva Erikssoni, mutta nyt vähän siltä tuntuu, että polvi vähän sanoi itsensä irti, mutta ei anneta sen häiritä. Eli Lindemannin Seppo on tuolta Aurasta, siellä on helluntaseurakunnan työntekijänä ollut kymmenisen vuotta, ja Jumala on mua sen verran siunannut, että en ole koskaan joutunut vankilaan. Siis ihan kirjaimisesti kiven sisään. Onko elämäni aikana kerran ollut putkassa? Ja jos sen kertoisin teille, niin se oli elämäni järkyttävin kokemus.
Mutta ihminen voi silti olla ja elää pimeyden vankilassa. Ja noin 30 vuotta sitten mun elämässä oli tällainen pimeä hetki pitkän aikaa. Ja uskoin kyllä Jumalaan. Ja olin mä jotain Jeesuksestakin kuullut. Mutta siihen se sitten päättyikin. Ja elämässäni oli valtava pimeys ja tuska. Olin just perustanut perheen ja tuntui, että siitä se elämä sitten lähtee. Mutta ei se sitten oikein lähtenytkään väärään suuntaan. Ja omassa elämässä oli sellainen pimeys, että kun mä kävin mun ystävieni luona, niin jotenkin mä aina koin, että me näemme viimeisen kerran. Tällainen ihmeellinen pimeys nuoren miehen sydämessä. Ja mun ystäviä sitten tuli niin sanotusti uskoon. Ja kun mä en oikein ymmärtänyt, että mitä se usko on ja miten uskoon tullaan. Ja tällaisia kavereita sitten alkoi tulla uskoon. Mä aloin seuraamaan heitä ja heidän elämää. Mitä siinä tapahtuu? Ja niiden elämä oli ennen sitä uskoa monenlaisia rikoksia ja sanotaanko oikein konnia. Ja se alkoi mua puhuttelemaan, että tätäkö Jumala tekee. Ja semmoinen rauha ja kaikki se iloisuus, mitä heissä oli. Ja mun elämässäni vain se pimeys kasvoi. Ja pojat taisi jo kyllästyä, lähtivät tuolta ylhäältä näköjään pois. Vai menivätkö tauolle, mutta siinä oli minun poika myös, joka on täyttää 28. Ja hän oli ihan pieni poika. Ja mä muistan, kun mä pidin häntä sylissä ja mietin, mitä parasta mä voisin tälle pojalle antaa. Ja tämä latu, mitä mä nyt yritän viitoittaa hälle, niin se ei ole hyvä latu. Muistan niitä kirkkaita silmiä, kun katselin ja mietin omaa elämääni ja mikä on elämän tarkoitus. Ja tällaisia asioita pyöri mun mielessä. Sitten jossain vaiheessa se pimeys vaan laskeutui enemmän ja enemmän mun sisimpään. Ja kaikki ystävät kaihkosi ja jäin todella yksin. Ja muistan, kun puolisoni istui auton takapenkillä. Nyt hän istuu tuolla. Me ollaan 30 vuotta menty niin kuin samaan suuntaan. Niin hän istui siellä takana ja pieni poika istui siellä turvaistuimessa. Ja kun joku ääni aina sanoi mulle, että Seppo, aja tuohon sillan pieleen, niin se auttaa. Ja puolisoni ei tiennyt tästä mitään. Ja aina kun tuli joku tällainen tilanne, niin pääsin siitä sitten ajamaan ohi ja tuli sellainen olo, että en kumminkaan tehnyt mitään. Tällaisessa pimeydessä elin. Sitten mä olin kuullut Jeesuksesta ja mitä Jeesus tekee ja päätin kokeilla, onko Jeesus oikeasti sitä, mitä uskovat sanoo. Antaako se elämän arvoisen elämän? Antaako se kaikki mun synnit anteeksi? Tuleeko valo Sepon sisimpään? Tällaisia kysymyksiä minä esitin itselleni ja päätin kokeilla, toimiiko Jeesus? Onko Jeesus todellinen? Ja menin erään veljen luokse sitten, joka tiesin, että hän on uskovainen mies, laulaja, evankelista. Tiesin, että hän on aika tulinenkin kaveri, kun sille päälle sattuu. Ja mietin, että miten mä uskallan sille soittaa tai että olisi tämmöinen sielun hätä. Ja niin minä päätin, illalla myöhään soitin hänelle ja hän oli siellä mua vastassa sitten. Hienon rokokosohvan äärelle me polvistuttiin. Ja tuo veli laski mun olkapäälle käden. Ja julisti kaikki synnit anteeksi. Ja tiedättekö, tuosta kokeilusta on kohta 30 vuotta. Ja hän on ollut uskollinen. Ja on saanut sitten tätä evankeliumia kaiuttaa sitten monella eri tavalla näiden 30 vuoden aikana. Seposta ei tullut täydellistä, mutta Seposta tuli Jumalan lapsi. Ja mä tiedän, mihin mä oon matkalla. Sieltä pimeyden synnin kuopasta nostettiin ja laitettiin niin kuin valo päälle. Ja tiedättekö, tuo on kestänyt. Ja tänäänkin, kun oltiin tuolla kadulla, ja mä rakastan olla kadulla kertomassa evankeliumia, ja kesät on niitä parhaimpia aikoja mennä sinne, missä ihmiset liikkuu ja on. Tänään mä ajattelin laulaa teille kaksi laulua. Toinen laulu on todella tuttu laulu.
suojelusenkeli. Varmasti Mikko Alatalo on tämän tehnyt ehkä tunnetuimmaksi. Ja tässä laulussa kerrotaan siitä, että me jokainen ollaan nähty varmaan tämmöinen taulu, missä lapset kulkee siinä sillan yli ja enkeli heitä varjelee. Monillako teillä on lapsia, nostakaapa käsi. Monenko rukouselämässä lapset ovat pitäneet yllä sinun rukouselämäsi? Suorastaan se oikein elpyy joka päivä, kun saa rukoilla. Aika monia käsiä nousee. Ja niin se on minunkin. Mulla on kolme lasta ja kolme lastenlastakin. Ja tässä laulussa kerrotaan siitä, että me pyydetään Jumalan varjelusta lapsillemme, perheellemme. Sitten tässä yhdessä kohtaa sanotaan näin tässä kolmannessa säkeistössä, että kohta ryntäät maailman ruuhkaa, näet varjoja ja aurinkoa. Teet mitä teet, mut älä sielullisi vahinkoa, sillä haavat nuo ei parane, vaikka niin kuinka puhaltais. Siksi toivon, että enkeli jostain suojan sais. Minäkin muistan, kun poikani oli pieni ja se auttaa, kun isä vähän puhaltaa, niin se auttaa. Mutta tuli hetkiä pojan elämään, että ei auta, vaikka mä kuinka puhaltaisin. Ei auttanut, kun että rukoile. Ja tietysti Jumala on kuullut rukoukseni. Ja edelleen rukoilen, ja rukoile sinäkin perheesi puolesta. Me ei voida ketään pelastaa, vaikka me kuinka haluaisin pelastaa. Vain Jeesus Kristus voi pelastaa, ja me voimme rukoilla. Tämmöinen laulu tähän ensiksi. Mä oon yleensä äänimiesten kanssa pysynyt hyvissä väleissä, ja ne on aina totellut, mitä mä oon pyytänyt, ja tällekin veljelle mä oon koittanut nätisti vielä sanoa, mutta katsotaan nyt, miten tämä homma menee. Mä yleensä kyllä soitan itse, mutta nyt mä laulan täältä levyltä muutaman laulun sitten. Jos vaan muistaa, miten ne lähtee. Mä katsoin yhtä kuvaa. Monta lapsuuteni iltaa, siinä kaksi pientä lasta kulki vaarallista siltaa. Heitä uhkas metsän pimeys ja synkkä virta pyörteinen, mut ei hätä heitä suojas enkeli valkosiipineen. Kun tänään katson sinuun ja sua uneen tuuditan, mä muistan päivän leikit, kuinka sua rakastan. Sä olet tosi pieni ja mä melkein toivoisin, että rinnallesi saisit samanlaisen enkelin. Kohta ryntäät maailman ruuhkaa, näet varjoja ja aurinkoa. Teet mitä teet, mut älä sielullesi vahinkoa. Sillä haavat nuo ei parane, vaik niihin kuinka puhaltais. Siksi toivon, että enkelini jostain suojaa sais. Tuota lapsuuteni kuvaa vielä hetken muistelen. On harmaantuneet värit enkelin, repaleiset siivet sen. Oi jospa voisin paikata edes laudat lahoimmat. Tuon sillan, jonka yli kaikki lapset kulkevat. Tuon sillan, jonka yli kaikki lapset kulkevat. Joo, tämä on vähän semmoinen voimakkaampi laulu, niin antaa vähän pohjaa, jos paat vähän enemmän sinne taustaa. Tämä seuraava laulu on varmasti tuttu laulu, ja olette varmasti kuulleet sen maailman tähtien laulavan tämänkin laulun. Ja äänitteille, kun valitsin lauluja, niin tämä oli yksi laulu, jota paljon olen kuunnellut, ja
Tästä on monilaisia versioita ja monenlaisia sanojakin, mutta minun mielestäni nämä sanat, mikä olen tähän saanut, niin on mielestäni parhaat sanat. Joskus meidän jokaisen elämässä tulee tilanteita, tuntuu, että nousee niin kuin vuori eteen tai seinä niin eteen, että tuosta minä en pääse ylitse. Onko teillä tullut tämmöisiä elämän varrella? Nostapa käsi, onko tullut semmoinen hetki, että nyt tuli semmoinen kohta, että ei auta mikään. Aivan. Meillä jokaisella, jos me tänään käytäisiin läpi, niin kaikilla meillä tulee varmasti mieleen, että siihen tuli sellainen stoppi. Joskus me voidaan kokea sitä, että sielumme on niin tyhjä ja mä oon niin loppu. Mä en jaksa enää metriäkään eteenpäin. Joskus uskon elämässäkin me voidaan kokea sitä. Joskus taistelut on niin kovia. Älä luulekaan, jos annat elämäsi Jeesukselle, että se on helppo tie. Tai vaikeudet loppuu. Niitä voi tulla lisääkin. Mutta on eräs, joka on sun kanssa. Pyhä Henki, joka tulee sinun sydämeesi asumaan. Kun me yksinkertaisesti rukoilemme, rakas Jeesus, tule mun elämäni Herraksi. Anna kaikki mun syntini anteeksi. Ja tuossa hetkessä, silmän räpäyksessä, sä uudesti synnyt ja saat kokea tuon ihmeellisen voiman. Tämä laulu kertoo siitä, kun olo on tyhjä ja sisintä vaivaa, kun huolet painaa. Kuinka me ihmisinä osataankaan aina murehtia. Ja kun Raamattu sanoo, että se ei oikein meitä hyödytä. Ja sitten tulee tilanne, kun Jumalan henki avaa jonkun tilanteen sun elämässä, kun sun on tullut seinä vastaan. Tai joku vuori niin korkea, että ei pääse yli. Ja kun se avautuu uudelleen se tie, hän antaa voiman. Ja tämä laulu kertoo siitä. Ja jos sun elämässä on tänään joku sellainen tilanne, että tuntuu, että nyt on umpikuja. Niin Jumala tällä laululla haluaa rohkaista. Hän antaa voiman. Voiman nousta yli vuoteen.
sä annat voiman nousta yli vuoden. Sä voiman annat panna mut sisään. Herra, mä haluan siunata jokaista ystävää, joka täällä tänään on. Sä tunnet meidät ja tiedät meidät jokaisen. Tiedät meidän elämämme tilanteet tänäänkin, Jeesus. Kiitos, että sun kätesi ei tänäänkään lyhyt auttamaan. Siunaa heitä jokaista tänään Jeesuksen nimessä. Hei, joskus vain tiedetään asioita niin kuin eteenpäin. Tämä oli se laulu, minkä mä viime syksynä sain ihan varmaksi Jumalta, että se kuuluu tänne tähän iltaan. En tiedä, kenelle se oli, mutta olen aivan sata varma, että se oli jollekin tässä illassa täällä. Ja yksi, josta minä uskallan sanoa jo nimeltä, että kenelle se oli, niin on Miro tässä edessä etupenkissä. Miro täyttää tänään 46 vuotta. Tänään on hänen syntymäpäivänsä 2 viikkoa sitten tuolla Raisiossa. Ensimmäisen kerran kohtasimme ja Mirolla oli sovittuna syntymäpäivän vietti jo tuolla aivan muualla, mutta minä sanoin, että tulepas tänne, että juhlitaan sitä kalasopan kanssa ja hyvän musiikin kanssa. Heka, voiko sä rukoilla Miron puolesta? Siinä siunaa ihan Miroa. Ja Matti, tässä vaiheessa mä pyydän sun tänne jatkamaan ja sitten sä saat kertoa vähän ja myöskin Lauri Johanssonista. Sulla on jonkunlainen käsitys, niin Lauri, tuu vähän tänne lähemmäksi, että ootko syönyt jo keiton, niin Matti kutsuu sun sitten tänne lavalle taas. Tuletko laite heti saman tien? Joo. Joo, kiitos tästä mahdollisuudesta. On suurimmaista olla Kakolan vanhassa kirkossa. Minulla on eläkepäivä aika lähellä, 1.7.21, vajaa 40 vuotta vankeinhoitoa. Tässä talossa aloitin tuosta torpasta, torpan poikana, läänin vankilasta urani ja siirryin 6 vuoden jälkeen tähän Kakolan puolelle. Ja täällä sitten, täältä siirryttiin sinne Saramäkeen, Turun vankila, keskusvankila ja lääninvankila yhdistyivät ja siellä nyt on yksi suuri vankila Saramäessä. 2007 siellä aloitettiin ja nyt sitten on tämä pitkä vankeus, tietynlainen vankeusura takana. Mutta sanon sen, että niin kuin tuolla kadulla päivän tilaisuudessa, niin siellä kulki paljon ihmisiä vapaudessa, mutta ilman todellista vapautta. Vain Jeesus Kristus voi vapauttaa meidät kaikesta siitä syntikuormasta. Kerran on hän maksanut meidän kaikkien puolesta syntivelan. Kun me uskossa otamme vastaan Jeesuksen sydämeemme, me saamme vapaina Jumalan lapsina kulkea. Ja saamme joka päivä uudistaa uskoamme. Eilinen armo ei riitä eikä usko riitä, mutta tänään on taas uusi armon päivä. On kiitollista olla täällä ystävien joukossa. Kun sain olla toukokuun lopussa ex-kriminaals-tilaisuudessa poikien haastateltavana, se oli valtava kunnia minulle. Ja sen jälkeen, kun se haastattelu tuli ulos kuultavaksi, niin mä olin saanut palautetta siitä
todella lohduttavaa ja virvoittavaa palautetta. Siinä oli jotain semmoista, kun sain olla avonaisena, pojat hyvin haastattelivat ja sain avonaisesti tuoda sitä omaa uskoani, uskon elämää. Olen syntynyt uskovaan kotiin, mutta lakihenkiseen kotiin. Ja täällä jo tuli esille se, että ei laki, ei pelasta, eikä uskonnollisuus, vaan elävä usko Jeesukseen Kristukseen. Ja silloin kun pääsee oikein uskon vapauteen, niin kuinka suurta se on. Ja kuinka suurta se on, että me voimme niin kuin Jesajan kirja 40:14, katso, kansakunnat ovat kuin pisara vesisangon uurteessa, ne ovat kuin tomuhiukkanen vaassa. Ja meillä on niin armollinen Jumala Jeesuksessa Kristuksessa, että on pelastanut sinut ja minut ihan kaikista ylösnousumuselämää elämään jo täällä maan päällä. Me saamme iloita tästä ja saamme siunata. Tässä niin kuin sanoin jo pojille silloin siinä haastatteluradio-ohjelmassa, että on suurenmoista, että siinä oli tavallaan entinen vartija, entiset vangit, mutta valtava yhteys, hengen yhteys oli meillä. Henki yhdistää. Se on valtava asia. Ei ole minkäänlaista. Minulla ei koskaan kuitenkaan ollut vankilassakaan työskennellyssä, niin aikanaan kun aloitin 82 1.3. läänivankilassa, vartiopäällikkö sanoi minulle, että muista, vangin kanssa puhut ainoastaan virka-asiat. Mutta silloin ajattelin, että tämän joudun rikkomaan, koska huomenna voi vapautua sakkovanki, 13 vuoden päästä elinkautisvanki ja mitä yhteistä heillä on. He ovat ihmisiä. Ihmisiä olin kohtaamassa vankilassa ja en ole koskaan rasittunut siitä työstä, koska olen oikealla mielellä toisaalta rakenteilla olevana Jumalan lapsena kaiken aikaa kohti sitä parempaa, eheämpää Jumalan lapsen elämää, eli pyhityselämää kulkemassa. Ja sitä olen saanut kulkea, ja se matka jatkuu. Mutta tänään haluan kertoa semmoisen, sen verran ymmärsin, että aikaa on, kertoa, kun nyt puhutaan vangeista, vapautuneista vangeista, uskoon tulleista, entisistä vangeista, että kuinka vaikea on yleensä ottaa Jeesus vastaan sydämelle, kuinka vaikea on se, että mä julistan Jeesuksen evankeliumia lähimmäiselle. On se sitten työkaveri tai sukulainen tai joku läheinen, ja varsinkin mitä läheisempi on. Nyt kävi niin, että olin 2008 pitkällä sairauslomalla kyynärpääni murtuman takia, ja minulle soitti eräs työkaveri, että tiedätkö, että Kari, eräs esimies täällä Kakolassa, on eläköitynyt, mutta on vakavasti sairaana. Voitko mennä häntä katsomaan? Ei mennyt, ja mä lupasin. Ja ajattelin, että voi että, mitä mä lupasin. Seuraavana päivänä soitti toinen työkaveri, että tiedätkö, mene katsomaan Karia. Ja taas lupasin. Ja mikä tuska, mulla tulee mieleen Joonan kirjasta, kun Joona sai Jumalalta tehtävän, että mennä siihen Niiniveen. Mutta hän lähti aivan toiseen suuntaan. Mutta mä en lähtenyt kuin itse sydämessäni toiseen suuntaan. Tuntuu, että on mahdoton tehtävä. On se kysymys semmoinen entinen esimies, joka on niin maailmanmies kuin olla ja voi. En minä halunnut tuomita häntä. Mä tiesin, että minä olen omalla tavalla myös. En ole niin puhdas pulmunen. Mutta kuitenkin mä koin, vihollinen laittoi mun sydämelle semmoisen taakan, että ethän sinä voi viedä mitään ilosanomaa tälle entiselle esimiehellesi. Mutta kuitenkin mä soitin hänelle, että kun olin luvannut pojille, että menen katsomaan. Soitin hänelle, että oletko kotona, että mä tuon pullat, että keitätkö kahvit, voitko, missä kunnossa olet. Joo, tervetuloa. Mä ajattelin, mitä mä vien hänelle, muuta kuin ne kahvipullat. Mä muistin, että joo, hän on motoristi. Gospel Raides Raamattu vein hänelle. Ja menin ja kerroin hänelle, että täällä on kuule semmoinen evankelista tulee Turkuun, että hänen kautta on ihmiset parantuneet. Että lähdetäänkö sen tilaisuuteen. Hän haki heti kalenterin ja kirjoitti kalenterin, että mikä päivä se on. Mutta kun se päivä tuli, edellinen päivä, hän soitti mulle, että Matti, olen taas Paimion sairaalassa. En voi tulla siihen tilaisuuteen.
Mutta sitten mä kysyin, että mut voinko mä, Kari, tuoda sulle siunatun rukousliinan? Oo, tervetuloa, tuo vaan. Ja mä pistin nätisti kirjekuoreen sen rukousliinan ja vein. Ja hän otti vastaan sen ilolla ja sanoi, että Matti, jos en mä tuntis sinua 26 vuoden ajalta, mä pitäisin sinua pellenä. Ja hän otti sen ja laittoi tyynynsä viereen. Ja jokaiselle työkaverille, entiselle työkaverille, kun hän tuli katsomaan häntä, niin sanoi, että Matti on tuonut rukousliinan. Ja sitten mä menin hiukan myöhemmin erään evankelistan kanssa hänen luokse, ja hän otti Jeesuksen vastaan. Aivani, aivan. Jumala puhutteli minua aivan valtavasti tässä. Mutta sitten elämä jatkui, ja mä lähdin syyskuussa 2008 samana vuonna, lähdin Israeliin raamattukurssille ja kävin häntä tapaamassa Karina kodissa. Hän oli ihan loppusuoralla ja tunsin hänet vaan käden puristuksesta, iso käsi. Hän oli niin muuttunut, pienentynyt, mutta tunsin. Ja mä ajattelin mielessäni, että missähän se rukousliina mahtaa olla, kun Kari on mennyt kotiin ja sairaala edes ja takas. Mutta mulla oli semmoinen lepo ja rauha. Mä kysyin, kun avasin oven ja Kari tulikin vastaan mua siinä sairaalahuoneen ovella ja kysyin, että Kari, vieläkö sä jaksat uskoa, että Jeesus Kristus on sinun Herra ja vapahtaja ja tämän uskon kautta sinä pääset ihan kaikkiseen elämään. Ei tässä muukaan auta. No, olin Israelissa ja hän kuoli ja hänen poika laittoi mulle viestiä, että miten on, että ei mun isä ollut niin uskovainen, mutta mä laitoin sen siunatun rukouslinnan sinne arkun tyynylle. Ja mä kerroin hänelle, että mikä on tilanne. On kaksi tietä. Että sinun isä ei ollut niin uskovainen ennen, mutta hän tuli, otti Jeesuksen vastaan ja hän pääsi ihan kaikkiseen elämään. Sinulla on sama mahdollisuus kuin isällä. Mutta en ole tavannut poikaa sen jälkeen. Mutta kuitenkin Israelissa ollessa 8 viikkoa, en muista kuin yhden unen. Ja se uni oli seuraava. Kari tuli minua vastaan, valkoinen puku päällä, noin 30-vuotias. Ja minä juoksen häntä vastaan, Kari, sä olet terve. Kari on ihan totinen, sanoo, Matti, sulla on 2 kelloa. Mä sanoin, ei, mulla onko tää 1 kello. Hän sanoi, sinulla on se, mikä näyttää reaaliajan ja paljonko on aikaa jäljellä. Ja valtava kiitos, että en epäily, etteikö hän ole pelastunut, mutta se kiitos siitä, minulle itselle, että minäkin olen oikealla tiellä. Että me tiedämme, kun on opetettu, että kun pitää sanomalehteä toisessa kädessä ja toisessa raamattua, niin me tiedetään ajan merkit. Ne näyttää, sanomalehti kertoo, niin kuin tänäkin päivänä, me luemme ympäri maailmaa, mitä helteitä on ja mitä Keski-Euroopassakin, minkälaisia sateita ja tulvia siellä on. Ja myös tämä korona yhtenä. Nyt on niin, että tarttis saada koronapelon tilalle Jumalan pelko tähän yhteiskuntaan. Ja meidän kristikuntaan. Ja tässä meitä on opettu rukoilemaan, että me rukoilisimme niin sukulaistemme puolesta, mutta myös kaikkien, koko meidän kaupungin puolesta ja maamme puolesta ja koko maapallon puolesta, unohtamatta Israelia. Israeli on kehotettu rukoilemaan, että kun siunaamme Israelia, me tulemme itse myös siunatuksi. Ja tämmöinen on mulla niin sanoma tässä, että itse olen päässyt nyt todella vanhuuseläkkeelle. Se on hieno sana. Mutta joka tapauksessa en jättäytynyt vanhuuseläkkeelle, vaan opiskelin, joku tässä jo tietää, että noin 5 vuotta kävin koulua ja nyt olen ratkaisukeskeinen kristillinen terapeutti. Ja otan vastaan täällä ihan keskellä kaupunkia, eli tuossa yliopistokadun Stockmannia vastapäätä. Ja myös puhelinaikoja saa, tämmöinen pieni mainos tässä ohessa. Mutta joka tapauksessa, että kutsumustyönä, että kutsumus jatkuu. Se, että olen lähes 40 vuotta ollut vankilassa moniongelmaisten, mutta ihmisten kanssa tekemisissä. Se on auttanut minua, se on jollain tavalla kannustanut. Ja jopa niin, että kävin tuossa hakemassa jäykkäkohdistusrokotuksen, niin hoitaja sanoi, että onpa sinulla paksu nahka. Mä sanoin, että
Ei 39 vuotta voi vankilassa olla, se näin paksu nahka ei ole. Että se vaatii sitä, että osaa oikealla tavalla asennoitua, mutta myös se, että kohdata ihmisiä siellä vankilassa. Samalla tavalla, että me kohdataan ihmisiä ympäri maailman tässä meidän ympäristössä, että me voimme kaikella rakkaudella kohdata heitä. On, mitä kuuluu, on he minkälaisia, mitä heillä elämän tausta, mutta kun todellakin, että koko ihmiskunta on kuin vesipisara ämpäri nuurteessa. Eli siitä huolimatta Jumala pitää ja tuntee ja tietää meidät jokaisen. Hän on antanut meille hengen ja elämän. Jo ennen meidän syntymää hän on valmistanut meidän elämän. Ja sitä elämää hän haluaakin, että niin kuin Paavali aikanaan nostettiin suoralle tielle, että meidänkin elämää tarkennetaan, ollaanko me suoralla tiellä, mitä meille kuuluu. Voidaan ihmetellä, että miksei Jumala siunaa minua, mutta voi olla, että mulla on joku semmoinen salainen synti, mitä mä en ole tunnustanut. Ja tänä päivänä on tärkeää, että meillä on todella, niin sanotaan, puhutaan sitä lyhyet tilivälit Jumalan kanssa, että me voidaan puhdistaa itseämme, voidaan vapautua kaikesta, mikä meitä painaa. Koska me ihminen on semmoinen, että se ei täyty, jos hän haluaa hakea sitä, mikä hän tarvitsee. Niin kuin moni riippuvainen hakee, hän ei koskaan täyty sillä, hän ei saa mitään lohtua siitä tarpeesta. Me monet tiedetään sen, että kellä mikäkin mahdollinen riippuvuus on ollut. Tai joku semmoinen, mikä yrittää meitä lohduttaa, mutta se voi olla ihan hetkellinen lohdutus. Mutta se, että Jeesus Kristus antaa sen lohdutuksen ja rauhan meille, niin kuin me tiedämme monet. Ja haluan uskoa, että kuka ei vielä sitä tiedä tässä Kakolan vanhassa kirkossa, että tulisi tänä iltana tietämään. Ja Late, tuletko muutama sana vaihtamaan mun kanssa? En tiedä, mitä me tässä saadaan vielä hetki aikaa, mutta niin. No, onko päällä? No. Heippa. Onko täällä ketään, kuka ei ollut tuolla katutapahtumassa päivällä? No niin, on muutamia. Nukuit pommiin? No. Ei se niin vaarallista ole, kun herää sitten kanssa. Joo. Eli me ollaan oltu sitten samaan aikaan täällä. Kyllä. Joo. Joo, tää oli tutun näköinen sali. Mä en ole täällä käynyt aikaisemmin kuin kerran pari joulukirkossa, kun mä olin Kakolassa 2000-luvun alkupuolella pari vuotta, niin mä en ollut uskossa. Mulle kävi semmoinen juttu täällä Turussa, että mä olin tuolla Jokelan vankilassa ne ekat vuodet siinä, kun sen elinkautistuomion sain, ja sitten mulle sanottiin, että korkeimmasta oikeudesta tuli nyt vahvistus, että elinkautinen on, se on nyt siinä, ja sut siirretään toiseen vankilaan, että olisiko mitään toivomuksia. Niin mä sanoin, että joo, että mulla asuu vaimo tuolla Espoossa, että mä haluan ehdottomasti sörkkää, koska mä halusin Kakolaa oikeasti. Niin sitten ne tuli sanomaan mulle vähän päästä, että sä mihinkään sörkkää pääsee, että kamat kasaan ja Kakolaa. Eli se kävi just niin kuin mä halusin, että vähän huijasin niitä. Ja niin täällä, sitten kun mä tulin, mulla oli mokkamasteri kahvinkeitin muun muassa, ja sä ehkä tiedät näistä vartijoiden sisäpiirijäynnöistä enemmän, mutta mulle tehtiin semmoinen, että kun mä kerroin näille vartijoille niitä turkulaisvitsejä, mitä mä nyt en ala tässä toistamaan, niin mä en saanut sitä mokkamasteria käyttöön, kun vartijat tulkitsi, että se syö liikaa virtaa, että noin verkot ei kestä. Sitten kun mä menin virkailijoiden vastaanotolle tuonne Teräväpäähän, niin siellä oli 2 pannun mokkamastereita joka huoneessa, ja sama verkko kuitenkin. Eli mä joudun sitten ostaa joku 7 € muovikeittimen kanttiimista. Niin se oli vielä sen verran, että se ei ollut mun oma. Täällä on aika, ei nyt niin hyviä muistoja, mutta tulee mieleen, että varmaan mun pikkuserkku, joka on haudattu tuonne Lapinjärvelle, mistä mä oon kotoisin, sinne samoihin multiin, missä mun koko isän suku on, isineen päivineen, niin tässä kirkossa istunut varmaan
70-luvulla. Hän pyöritti pillerikauppaa täällä siihen aikaan. Ja sitten mulla oli silloin 2005-2006, niin se supukauppa oli mun hallussa sitten, että niin oli Johanssonin näpeissä tämä homma. Se oli aika karskia hommaa se huumekauppa, ja sieltä siviilissähän ne, miten ne hommat menikin, sinähän ne tuli ne mun henkilökset kaikki. Että mä oon kaikille, tänään oli se, mikä se oli se polttariporukka, kun oli siinä se kaverilla myös naimisiin, niin se oli sen näköinen, että kerran mulle nyt joku elämän salaisuus, niin en mä osannut oikein muuta sanoa kuin, että älä tee mitään laitonta. Että nämä niin kuin hutisalot sun muut selittää, että pitäisi vapauttaa joku kannabis, niin ei todellakaan. Mä oon ollut semmoisessa mestoissa, että mulla on ollut aikaa lukea näitä oikeita asioita näistä jutuista, ja kannabis ei ole mikään viaton aine, että siitä jää ekalla käyttökerralla jo 400-500 myrkkyä tuonne aivoihin kiertämään lopuksikään. Ja, et niin, ja hassispsykoosi on maailman yleisin psykoosi. Ei se ole mikään vaarata. Nämä hullutajat, että se pitäisi vapauttaa. Ei se ole mikään nautintoaine siinä mielessä. Linnassa, kun mä tulin uskoon, se on vajaa 14 vuotta sitten, niin mä laitoin itselleni Riihimäellä semmoisen mittarin. Just näitä asioita ajatellen, että mitä Jeesus tekisi? Aina kun tuli joku CD-levyllä, oli viivat ja annettiin pilli, että otatko, niin välillä mä otin, välillä en. Sitten jätkät pääsivät taas puhumaan, että no niin, että otti se taas, vaikka se on uskossa. Ja mä että ei tästä tule mitään, että mikä nyt auttaa. Ja mä jo luulin, että onko mä uskossakaan. Ja sitten mä heitin polvilleen, vilpittömästi polvilleen. Ja mä sanoin Jeesukselle, että anna mulle semmoinen voima, että mä en vuoden aikana vedä mitään. Että mä laitais kahviin sokeria. Että katsotaan sitten, meni vuosia, nyt on mennyt, että itse asiassa nyt tuli tänä kesänä 10 vuotta siitä, kun mä viimeksi nokkaan jotain tunkenut. Että kyllä sieltä tulee se voima, kun me pyydetään, ja Jeesus on todellinen. Häntä kohdellaan satuhahmona maallisten ihmisten silmissä, ja kaikkea, niin kuin näinkin sivistynyt ihminen, kun mä sanon hänen nimessäkin tässä, kun hän itse tuolla julkisuudessa voi sanoa, niin tämä erittäin älykäs 6L:n ylioppilas, muun muassa äidinkielestä täydet pisteet, Jari Tervo. Niin hän aina julkisuudessa pilkkaa uskovia ja Raamattua, että se on niin kuin Raamattu on Lähi-idän paimentolaiskansojen nuotiotaruja. Siinä näkee, että vaikka hän on kuinka niin kuin maallisesti sivistynyt ja älykäs ja viisas kuin mikä, niin hän ei näe metsää puilta. Noin älykkään kaverin pitäisi, kun hän lukee Raamattua ja tutkia, niin nähdä se punainen lanka, mikä siellä menee. Ihan luomisesta ilmestyskirjan loppuun. Se on rakkaustarina, missä Jeesus on ylkeä ja me ollaan seurakunta ja morsian. Ja hän tulee, että onko täällä muuten ketään, joka odottaa, että Jeesus tulee takaisin? Melkein kaikki, hyvä. Joo, se onkin kovaa meininkiä, koska jos ei nyt joku saatu tietämään, niin hän tuli ekan kerran niin kuin jos nyt suoraan sanotaan, niin paskatykkinä, eli vauvana. Ja syntyi niin kuin seimeen, niin kuin tiedetään näin, ja meni ristille ja kuoli meidän kaikkien puolesta. Seuraavan kerran, kun hän tulee, niin sitten siitä onkin kova meininki. Niitä pannaan riviin ja vähän suunsa henkäyksellä ja näin pois. Sieltä voi jokainen lukea, mitä tapahtuu. Sitten on kova meininki. Nyt kannattaa vielä asettua, kun on aikaa. Niin kuin tässä Matti puhui, niin kyllä me edetään merkillisiä aikoja, että kaikki, mitä tämä paljon parjattu Päivi Räsänen on puhunut, niin alkaa toteutua. Nyt, niin kun on mä en osaa sillä tuota älyluuria vielä käsitellä, kun vaimo on, että miksi et sä täppää niin, ettei tuu niitä, kun mulla tulee kaiken maailman otsikoita. Kun mä sit, niin, et, niin kun yksikin oli, että joku ihme helka, niin seurustelee 6 ihmisen kanssa, ja yksi haluaa 3-4 kanssa mennä yhtä aikaa naimisiin, ja kohta pitää varmaan kotielämänkin kanssa päästä vihille. Niin, tämä on, niin kuin, tämä on ihan hirveätä kuulostaa, että kun, mikä siinä on niin kuin vaikeaa käsittää, että Jumala on luonut ihmisen ja mies ja nainen on tarkoitus lisääntyä ja perusjutut. Mulle tämä on niin selvää, no, mutta mä olenkin äärikristitty, fundamentalisti, menikö oikein? Fundamentalisti, joo. Eli mä lähden siitä, että mitä Raamatussa lukee,
Se on täysin totta, 100%. Ei yhtään tingitä, ei mennä yli, mutta ei myöskään ali. Eli niin kuin täällä tämä Harri Lampinen, jota sä nyt tässä tuuraat vissiin, niin tuota, Kakolassa oli vartijana, niin on nyt käyrässä duunissa, niin ei päässyt tänne, kun piti mennä yövuoroon, niin kanssa oli. Niin tota, sanoi mulle, että joo, että kerran joku, oliko joku kollega tai joku sanoi, että kyllä sä Harri, oot sä vähän, että sä uskot tuommoisia juttuja, mitä tuolla lukee, että valas nielas Joona. Harri oli sanonut sille jätkälle, että hei, se on Jumalan sana, että jos siellä lukis, että Joona nielas valaan, niin hän uskoisi senkin. Niin sama on mulla, että kaikki mitä siellä lukee, toki käännöksiä on ja kaiken näköisiä voidaan tutkia alkukieliä, mutta siis perusjuttu on se, että miksi Jeesus tuli tänne. Ja kun et satuhahmoa, ei ole, varmasti on. Löytyy lääkärin todistus evankeliumi Luukkaan mukaan. Luukas oli lääkäri. Niin. On lääkärin todistus meillä monella eri kielellä, että Jeesus on ollut ja mitä se on touhunut. 500 silminnäkijää ylösnousemuksen jälkeen, kun hän tuli sieltä haudasta 3 päivän jälkeen. 500 näki hänet. Ja muitakin historian kirjoituksista Raamatun ulkopuolelta löytyy kertomuksia Jeesuksesta. Varmasti on ollut. Sitten siitä kinataan, että niin muslimeille hän on vain profeetta, opettaja. Mutta meille kristityille hänen pitää olla se, mikä hän on. Jumalan poika, voideltu Messias Kristus ja pelastaja. Ilman minua te ette voi mitään tehdä, hän itse sanoo Raamatussa. Ja eikä kukaan tule hänen luokselle isä häntä vedä. Sen takia mä aina sanon, kun nuoret kundit tulee kyselemään mut sellaisia tyhmiä juttuja, että miltä tuntuu tappaa joku ja tämmöistä, niin no mä vastaan mitä mä haluan, mutta niin kuin, niin ennemmin pitäisi miettiä sitä, että nyt kun ollaan keskustelemassa näistä hengellisistä asioista, että onko nyt tämän kaverin etsikkoaika? Onko tullut se hetki, että pitäisi tehdä askel tyhjän päälle ja huomatakin, että hei, tämä kantaa. Tämä on ihan yhtä mahtava juttu, kun jos sä lähtisit kävelemään laiturilta ja huomasitkin, että vesi kantaa yllättäen. Niin tämä uskontulo on samanlaista touhua. Ja niin kuin sanoit, niin, vai kuka tässä puhuu, että ei se sitä tarkoita, että elämä on yhtä ilotulitusta ja kaiken näköistä. Mullakin tuli tuossa, mä sain tammikuussa 19 sain Helsingin hovioikeudelta päätöksen, että mut vapautetaan 1.6.2020. Mä viikon luin niitä papereita joka aamu, kun menin töihin ja mä en ole millään uskoa. Soitin Assenalle, onko tämä nyt totta? On. Ja se on 1.6. Laski 1.5 vuotta vielä, no. Sitten tuli 1.6.19. Mä no niin, että vuosi jäljellä. Mä ihmettelin ja niin tota, niin ne on vaikeita asioita tajuta semmoisen, joka ei ollut semmoisessa tilanteessa. Niin sitten odottelin sitä siviilipäivää, niin sitten tulikin syöpädiagnoosi. Mä oon, no niin, mä oon murhannut 3 tyyppiä, myynyt huumeita satoja, ehkä 1000 kiloja. Ja nyt kun mä oon vapautumassa, että mua ei tarvita siellä, että YouTubessa on ne videot, mitä on, ja mun hengellinen työ on tehty. Nyt Jumala ottaa mut syövällä pois. Näin mä ajattelin. Sitten mä rukoilin, että no, en mä suostun tietenkin siihen, mihin sinäkin, että hän voi Jumalaa määrätä. Käykö, tapahtuko sun tahto, ihan niin kuin isä meidän rukouksessa. No sitten, lääkäreiden kanssa konsultoitiin ja muuta, ja mut leikattiin 2 vuotta sitten, heinäkuussa niin, 2019. Ja nyt on ollut siitä lähtien, niin kontrollit on ollut puhtaat. Ei tota levinnyt mihinkään. Voin mä sen sanoakin, jos joku ei mun kirjaa nyt moneen lukenut, kun eturauhas syö paljon. Niin sanotusti luojan lykky, että olin vankilassa ja tarkkailtiin ja se huomattiin ajoissa. Semmoinen jännä yksityiskohta, että miten Herra voi sitä kirurgin kättä ohjata, että 14 imusolmuketta muun muassa poistettiin, niin yhdessä oli mikroskooppinen etäpesäkä. Että jos se olisi jäänyt sinne, se olisi levinnyt. Että niin kuin tällainen. Sitten mä ajattelin, että no okei, mulla on vielä sitten jotain tehtävää, niin kuin tämä tännekin tulla nyt tänään ja muuta. Että siksi mä jaksan täällä
käydä ja puhua. Ja se kirjakin, minkä mä kirjoitin, mä olin ihan loppu. Mä ajattelin, että miksi mä tätä väsään, että en mä jaksa niitä vanhoja asioita, huumehommia, vankilajuttuja ja niitä henkirjoksia. Niistä on länkytetty kohta hetkinen 30 vuotta, ne alkaa riittää. Niin ja sitten ketään ei kuitenkaan kiinnosta semmoinen kirja, mitä mulle nyt kuuluu. Niin sitten mä ajattelin, että joku kuitenkin kelaa sit, että no nyt se rahan takia teki semmoinen kirja. Ja sekin harmitti, kun kaiken maailman Frederikit ja keihäsmiehet ja kaikki oli nyt kirjaa siellä, kun oli toi korona, niin oli varmaan 100 kirjaa julkaistiin silloin samaan aikaan. Mutta sitten mä ajattelin, että no, Taipale ja Jussi sanoi mulle kerran, kun mä siihen radio-ohjelmaan lähetti Alin kanssa sitä Extremas-ohjelmaa tekemään, niin kun mä vähän vastusin sitä alussa, niin eihän mä oon mikään radiotoimittaja. Mietipä, että jos joku kuuntelee, joku jätkää sitä ja saa kipinää ja tulee uskoa. Nyt on tullut semmoista palautetta. Ja tänään tuli kirjasta paras palaute. Nyt voin sanoa, että kannatti kirjoittaa. Vaikka se oli vaikea rasti, eikä se tullut kovin paksu. Mutta se oli henkisesti raskasta. Ja, niin Kari kannatti, vaikka ei se niin tuottosa ollutkaan. Mutta kuitenkin, niin tuolla yksi Janne-niminen kaveri, Pauli Joonan tuomana, tuli tuonne kadulle tänään ja kertoi, että hän oli 2 kuukautta sitten kuunnellut sen kirjan, lähtenyt vähän sillä lailla kuuntelemaan, että niin kuin gangsterin juttuun, niin oli tullut kiuskoon. Niin se oli niin kuin parasta, ja sitten mitä tuolla tulee somessa ja mesessä ja tuolla tulee palautetta, että on katsonut jonkun Lapuan puheen ja tämmöistä ja vienyt aseet laitokselle ja antanut elämänsä herralle. Se on niin kuin parasta, niin enhän mä, vaikka sitten 100 000 ukkoa huutaisi, että sä oot ihan juntti ja nuija, mitä sä pyörit täällä, niin jos se yksi tulee uskoon, niin sehän kannattaa silloin jo. Että saa olla suurille se, mitä meitä tykkää. Siksi mä tätä teen. Mutta Late, meitä yhdistää ainakin 2 asiaa. No. 82 aloitettiin uramme, mutta joo, vähän eri puolilla. Ja joo. Toinen sitten, niin Jeesus on pelastanut niin sinut kyllä, kuin minut. Kyllä, ja yhtä syvältä. Kyllä, nimenomaan. Helvetiltä. Kyllä. Kato, kun sanotaan aina, että Late on pelastunut niin syvältä. En mä ole sen syvemmältä sinäkään. Juuri tätä mun piti tässä sanoa, hyvä Late, kun toit sen esille, pyhänkin kirkasti sulle. Eli nimenomaan, me, vaikka kuinka meidän elämä... Kuka on syntynyt uskovaan kotiin niin kuin minä, mutta yhtä syvältä on pelastettu meidät. Ja sitten yksi asia, kun mainitsit, että miten sun menestyminen tässä, kun vapaudut ja yleensä, niin multakin on moni entinen työkaveri kysynyt, että mahtaako se Late Juhansson, kun vapautuu, niin enää seurata sitä Jeesusta. Mä sanoin, että kuulkaa ystävät, työkaverit, että te ette tunne Jeesusta vielä, mutta sitten kun te opitte tuntemaan hänet, niin ette te epäile yhtään. Eikä ne tunne uutta Lateakaan, ne tuntee vain sen vanhan Lateen. Juuri näin, juuri näin, joo. Selvä. Ei kai tässä sen ihmeempiä. Jos jokalla on jotain kysyttävää, niin saa tulla juttelemaan. Mäkin mainostan vähän. Docendo.fi ja Excriminals. Googlatkaa YouTubesta, löytyy niitä ohjelmia, missä hänkin oli meidän vieraana. Ja Docendosta saa halvalla nyt mun kirjaa, se on alennusmyynnissä. Selvä, kiitos. Ja sen verran tässä sanon vielä, joo. Lopuksi päivän raamatun kohta, turvautukaa Herraan ja hänen voimaansa, etsikää aina hänen kasvojaan. Et se jääköön meille tähänkin päivään ja tästä eteenpäin, että etsisimme aina Herran kasvoja ja kulkisimme suoraa tietä kohti iankaikkista elämää. Aamen. Temmukin vielä. Hei, tuossa Miro sanoi, kun Matti nousi tänne lavalle, että tuossa on muuten hieno mies. Se piti meitä ihmisenä. Hän on 92 tullut tänne tähän laitokseen silloin ja muisti sieltä sitten. Ja 96 Miro oli sitten täällä yläkerrassa juttelemassa ja jättämässä elämäänsä Jeesukselle, kun oli täällä siis.
Okei, kiitos tuosta kertomasta. Hei, Heka ja Jukka, tuutteko vielä tänne ja vahattelette vähän musiikilla eteenpäin? Onko joku vielä, joka ei ole syönyt tai saanut lohikeittoa, niin tuonne mars tuonne perälle sitten keitolle? Päivällä tuolla kadulla sellainen vanhempi mies tuli siinä jutustelemaan ja sanoi, että kyllähän me ollaan kaikki näitä ekskriminaaleja. Ja sanoin siihen, että näin se taitaa olla, kun jokainen ihminen, kun se viedään tarpeeksi kirkkaan lampu ääreen, niin se syntisyys tulee esille, mutta se on valtavaa, että se voidaan pyyhkiä pois. Ja se sama kirkas valo alkaa kirkastamaan Kristusta meille, joka on sisäinen ja jatkuva sieluhoitaja. Me ei olla näitä soitettu, harjoiteltu yhdessä, mutta eiköhän me jotenkin selvä. Kerran vaelsin kylätietä kanjonin. Mä maisemia valtavia siellä kohtasin. Myös kyyneleitä näin yhä matkallain. Luin tietä kanjonissa päin. Hallelujah.
luokse mestari, joka uskoo häneen, joka luottaa häneen, elämän alta voi uudestaan. Alleluja, kunnian ja ylistyksen sinulle. Herra, tässä huoneessa, tällä kokoonpanolla, me tahdomme ylistää ja kiittää Herrain Herraa ja kuningasten kuningasta. Herra, iloitsemme, Herra, pelastuksen lahjasta. Herra, kiitos, että se on jokaiselle avoinna. Kiitos, Herra, että saamme olla niin kuin sen pienen pojan kaltaisia, ja vastaanottaa Jumalalta, hallelujaa. Jeesuksen nimessä, Isä, sinä olet antanut kaikista suurimman. Kuinka et antaisi kaikkea muutakin hänen kanssansa, sanoo Jeesus, hallelujaa. Kiitos, Herra, että voitelet jokaisen täällä. Herra, kiitos, että siunaat työn kadulla, kirkossa, seurakunnissa. Anna Turussa olla voimallinen Jumalan läsnäolo. Herra Jeesus, sitä anomme, sitä pyydämme ja siunaamme toinen toisiamme. Kiitos Herra toisistamme. Kiitos Jeesus, että saamme olla sinun kansaasi. Herra, vajavaisina, mutta täydelliseksi tehtyinä. Halleluja. Kiitos Isä, Herramme Jeesuksen nimessä. Aamen, aamen. No, istukaa, olkaa hyvä. Heikki pyysi mua tähän vähän muutaman ajatuksen tuomaan, ja olisin mennyt tuosta Sakastin ovesta, mutta kun se on pistetty umpeen, niin en pääse pakoon. Mutta mä haluan kertoa ensinkin Jumalan johdatuksesta, kun tuossa ulkona oli ja siinä meni muutamia naisia ohi ja kerron, ketä täällä oli. Ja sitten kun mainitsin, että täällä on Jukka Tolonen, niin eräs nainen meni ihan kalpiaksi, jo hänen luokkakaverinsa, ja tuli tänne Jukan kanssa keskustelemaan. Mutta ennen kaikkea nämä tilanteet jatkuvat huomenna tuossa toisessa vankilassa, kello 11 meillä on siellä Jumalan palvelus ja veljet palvele, ja mä kiitän erikoisesti elävää Jumala, hän on ollut meidän kanssamme, ja mä haluan myös kiittää tuota ystävää, joka tuota kalakeittoa tuolla jakaa, oli todella fiksu kaveri ja ystävällinen, että Jumala häntä siunakoon. Mä toivotan omasta sydämestäni kaikille siunausta, ja muistakaa myös huomenna kello 16 iltapäivällä Raatikaisen Heikki ja Järven Heikki, me menemme Saramäkeen pitämään kahta tilaisuutta, että Jumala saisi ilmestyä ja saisi lisää tulla janoisia ihmisiä Jumalan valtakuntaan. Olkaa siunatut Jeesuksen nimessä. No niin, ja vielä pyydän teitä nousemaan ylös näihin loppulauluihin. Löytyy voima, voima ihmeinen. Yeah.
löysi, en voi horjua. Rakkaudella nosti, en voi horjua. Mä oon kuin muu, kippaa nähden muona. En voi horjua. En voi, en voi, en voi horjua. En voi, en voi, en voi horjua. Mä oon kuin muu, kippaa nähden muona. Tuleni, tuleni. Laittaa nämä veljekset samaan huoneeseen tuonne majapaikkaan, niin ne kerkes puoli tuntia harjoitella yhdessä siellä näitä lauluja. Ja katsotaan mitä huomenna, kun ne saa olla koko yön samassa huoneessa, pienessä kopissa tuossa läänin vankilassa. Eiköhän sieltä jotain löydy. Mutta huomenna me jatketaan kello 11. Nyt jos et ole vielä ottanut maukasta lohikeittoa, niin vielä kerkeä tuonne, mutta muuten me päätellään tähän pikkuhiljaa sitten. Ja nyt päätellään semmoiseen seurustelun sakramenttiin, niin kuin hienosti sanotaan, että jos haluat tutustua näihin Mattiin, taikka Hekaan, taikka Jukkaan, niin ole hyvä. Muuten, kun tätä suunniteltiin ja kysyin sitten tuota huonettakin tuolla, ja oli vähän semmoinen se epäuskonen se hotellin johtaja, mä tiedän, että hän on nyt tuolla Kustavissa lomalla, niin mä uskallan sanoa tämän täällä ääneen, niin mä sitten kysyin, että tunnetko sä semmoista miestä kuin Jukka Tolonen? Niin totta kai mä tunnen. Viiden maailman parhaan kepittäjän joukkoon luettiin aikanaan se. Hän tunnisti tällä tavalla se. Ja sitten mä kysyin Lauri Johanssonista. No, kaikkihan sen tuntee. Sehän on ollut täälläkin. Se sanoi, vaikkei tämä mies ole ollut täällä ennen. Mutta tämä oli hyvä ilta. Tämä oli hyvä ilta. Kiitos kaikille, kun olitte mukana. Ja siunausta jokaiselle. Huomenna nähdään tuolla Lääninvankilan kirkossa. Tullaan ajoissa muuten sinnekin, se lähtee tasan 11 liikkeelle, kun me pannaan se nettiin myöskin, niin näkee sitten aika paljon ihmisiä on siellä katsomassa myöskin netissä. Tullaan ajoissa tuonne Lääninvankilan kirkkoon. Eli se on tuo Lääninvankilan hotelli Kakolan ovesta, respan edestä ja sitten portaat oikealle. Siinä lukee kirkko sinne ylös, niin joutuu nousta, onkohan se yksi vai kaksi kerrosta joutuu nousta, niin se on siellä se kirkko. Eli siitä pääovesta sisään respan ohi ja sitten oikealle, sieltä löytyy se kirkko. Tervetuloa.